Tervetuloa takaisin kanavalle. Tässä jaksossa katsotaan vähän tarkemmin tätä mun matkatreenikassin sisältöä. Ja sitten tehdään yksi kokonainen käsitreeni pelkästään vastuskuminauhojen avulla. Ja katsotaan vähän, kuin ne vastuskuminauhat ylipäätään toimii. Tervetuloa mukaan. Mitä kassista sitten löytyy? Eli pääasiassa eri vahvuisia vastuskumeja. Bodylastics on näitten tuotemerkki. Ja mä laitan tohon videon tietoihin linkin, mistä näitä voi käydä tsekkailemassa. Kumit on värikooditettu vahvuuksien mukaan. Mulla on tää ihan täyssetti, eli mulla on jokaista vahvuutta, mulla on kaksi kappaletta. Tarvittaessa voi tehdä siis tuplana esimerkiksi ristitalia maista viritystä, mikä on tosi hyvä näillä. Jokaisella kumilla on siis oma vastuksensa ja se on nimellisesti merkitty tähän pikahakaseen myöskin. Siten, että se on vastus, joka vaaditaan tämän kumin venyttämiseksi 1,5-kertaiseen mittaansa. Eli tämän kevyimmän, eli keltaisen kumin tapauksessa tämä on 3 paunaa, eli semmoinen 1,5 kiloa. Sitten taas kun mennään tästä vaiheittain ylöspäin, niin siitä puolivälistä tuollainen sininen kumi on 13 paunaa, eli sellaisen 7 kiloa, ehkä pitää ehkä tarkistaa nämä myöhemmin. Ja sitten tämä kaikkein järein puutarhaletku, eli oranssi, on 30 paunaa, eli se on sitten tommonen vähän vajaa 15 kiloa jo. Ja totta kai meillä on vastuksia, erilaisia vastuksia valittavana lähes rajattomasti, ja monia tapoja toteuttaa vastusprogressiota sillä, että yhdistetään liikkeeseen vaan eri kokoisia kummeja. Esimerkiksi tässä mulla on vihreä ja musta kumi yhdessä. Vihreän kumin nimellisvastus on 5 paunaa, tämä on 19 paunaa, tämä musta. Eli yhteensä 24 paunan vastus tässä nyt sitten tarjolla, mikä on semmoinen vähän reilu 10 kiloa. Eli meillä on näitä väliaskelmia tässä sitten tarjolla ihan sitä mukaan, kun yhdistellään kummeja mielinmäärin. Eli siinä tulee aika paljonkin vastusta tarvittaessa. Ja sitten pitää huomioida se, että virittääkö nämä täyteen mittaansa, eli ihan täyspitkinä, jolloin se, josta se vastus lasketaan, vai sitten jos mä laitan esimerkiksi ankkurien kanssa, joita mulla on reilusti lyhyempää ja pidempää, niin silloin jos se tulee kaksinkertaisena kummin, niin silloin se vastuskin tästä tuplaantuu. Mikä näissä on todella erinomaisen hyvä ominaisuus näissä on, että nämä ei veny loputtoman pitkälle, vaan näissä on sisäköysi tämän kumin sisällä, joka on venymätön. Eli se ottaa esimerkiksi sinisen kumin tapauksessa, ottaa nyt mua tässä kohtaa kiinni. Se köysi, mikä tarkoittaa sitä, että silloin jos tämä kumi, vaikka tämä kuluiskee tai katkeisi liikkeen aikana, niin se ei täysin katkee, vaan se sisäköysi ottaa silloin kiinni. Se on sellainen ominaisuus, jota osaa arvostaa sen jälkeen, kun ottanut naamallaan vastaan yhden katkenneen kumin. Sen puoleen, vaikka se hieman rajoittaa näiden käytettävyyttä, varsinkin kun käyttää kaksinkertaisena näitä kummeja, niin silti se on aika semmoinen kiva tieto takaraivossa olla, että tietää, että se ei tuu sieltä naamalle tai vielä pahempaa munille. Katketessa uskaltaa myöskin käyttää vähän ronskimmin silloin, etten varoa kuluuks ne kumit niin hirveästi, kun tietää sitten, että se on se sisäköysi, mikä stoppaa. Ylipäätään mulla on ollut nämä vuosikaudet käytössä. Nämä on ollut aika kovassa ajossa, useimmiten aina melkein salilla mukana, kun nämä menee pieneen tilaan tuohon mun kassiin. Samaten reissussa mukana monta kertaa pelastanut treenimahdollisuudet. Esimerkiksi jossain ihan lentomatkustaessakin mahtuu oikeasti matkalaukkuun pieneen tilaan, ei nyt ehkä koko valikoima, mutta noin kriittisemmät välikoot sinne, ja niin niillä kyllä saa treenit aikaiseksi missä vaan. Jokaisen kumin päässä löytyy laadukas pikahakanen, jolla pystyy kiinnittämään nämä joko suoraan jonnekin kiinteeseen, esimerkiksi se näppärä tapa kiinnittää, etsiä jostain tuollainen tukeva rautalankkaverkkoaita. Siinä on tuhansia kiinnityspisteitä valikoitavana eri korkeuksilla. Tai sitten käyttää niitä kiinnittämään näitä erinäisiä kahvoja, joita mulla on. Eli ihan tavallisia otekahvoja, jotka on tehty monikäyttöisimpiä. Sitten löytyy tilkkaremmit esimerkiksi reisikoukistuksiin, niin kuin siinä taannosella saaristotreenivideolla. Ja sitten löytyy tarvittaessa myöskin tämmöinen oviankkuri, jonka voi kiivata ovenkarmin taakse. Me jossain hotellihuoneessa pystyy kiinnittämään nämä aika vapaasti eri korkeuksilla. Sitten on eri pituista tällaista ankkuria, jolla pystyy hyvin käyttämään kaksinkertaisena näitä kumeja. Eli löytyy tämmöinen pienempi ankkuri tässä, tämmöinen 30 senttiä pituudeltaan aika näppärä, käytän ehkä enimmäkseen tätä. Ja sitten löytyy tämmöinen todella pitkä, toista metriä pitkä
ankkuri, jonka mahtuu laittaa vaikka puurungon ympärille tarvittaessa, eli siitä saa sit ainakin kiinni. Nämä on pehmustut tältä, että ne ei kuluta sitä kumia hirveästi. Eli todella monipuolinen, kestävä, muunneltava systeemi. Ja kuminauhasta tietysti yleisesti ottaen näiden taikahan piilee siinä, että kuminauhan vastus on melko tunnoton ensinnäkin painovoimalla, eli me voidaan kiinnittää tämä mihin tahansa. Ei olla sen painovoiman rajoittamia siinä, vaan me voidaan kiinnittää se mihin tahansa alas, ylös ja kuormittaa siitä kulmasta lihasta miten päin tahansa halutaankin. Samaten toinen ratkaiseva hyvä ominaisuus useimmiten on se, eikö kaikissa punnerusliikkeissä, eli vastushan kevenee punnerusliikkeissä nivellä ojennusta kohti. Ja silloin tämä kuminauhavastus osataan kompensoi tämän, koska tämä vastus kasvaa progressiivisesti sitten taas, mitä enemmän tämä kumi venyy. Eli vastus on silloin suurimmillaan kuminauhassa, kun se liike olisi biomekaanisesti helpoimmillaan ja se kompensoi mainiosti nimenomaan punnerusliikkeet, kaikki ojentajaliikkeet, rintaliikkeet. Sitten taas vastaavasti tämä voi olla vähän haitta, kun tehdään selkää, eli vedetään silloinhan päinvastoin, eli biomekaanisesti ollaan heikoimmillaan tässä asemassa, kun kuminauhassa on suurin venytys, eli siihen näin sitten luontaisesti ihan yhtä hyvin sovellu, mutta senkin ominaisuuden kanssa sit pystyy elämään ja muokkaamaan vähän muuten treeniä. Ja tietysti yksi tapa kompensoida tätä kuminauhojen ominaisuutta selkäliikkeissä, vetävisliikkeissä on nimenomaan se, että mulla löytyy suspensiokahvat tuolta treenikassista. Eli näiden avulla voidaan treenata nimenomaan selkää aika suurillakin suhteellisilla vastuksilla ja enemmän sellaisilla voimakäyriä, mitkä vastaa normaalia saliharjoittelua, mitä olisi vapailla painoilla kuormitettaessa. Voidaan tehdä vähän kevennettyjä leuanvetoja esimerkiksi helposti näiden kanssa. Ja hauiskääntöjä, myöskin ojentaa punneruksia, niin kuin nähtiin tuossa taannoisella videolla. Sellainen yksi huomioitava asia tässä kuminauhoissa on jälleen sellainen ominaisuus näissä, että nämä toimii sitä paremmin, mitä pidemmillä toistoilla, mitä pidemmillä sarjoilla pelataan. Eli hyvin lyhyillä sarjoilla, sanotaan jossain 6-10 välissä, nämä alkaa olla, varsinkin jos on lähempänä sitä 6, niin nämä alkaa aika sellaisia vaikeita stabiloida ja tulee sellaista niin kuin tärinää siihen liikkeeseen turhan paljon. Eli nämä tahtoo toimia parhaiten siellä 10 päällä toistoissa liikuttaessa, mutta siellä ne toimii todella hyvin ja just sellaiseen pumppaavaan työhön soveltuu mainiosti. Ja nivelet suorastaan rakastaa kuminauhoja, että näiden kanssa varsinkin jos on nivelongelmia, niin voi toimia ihan kuntouttavana treeninä pumppaa kuminauhojen kanssa sinne verta sinne kipulevan kudoksen tuntumaan. Ja nimenomaan jos on jotain yhtään mitään olkapääongelmia, niin usein punnerukset kuminauhojen kanssa tahtoo silloin pelata paljon paremmin, ainakin niin, että osa vastuksesta on kuminauhalla tai tässä tapauksessa on kaikki vastus kuminauhan kanssa toteutettuna, niin ottaa monesti pois sellaista vääränlaista kovaa rasitusta väärässä kohtaa liikettä, varsinkin tuossa punneruksessa tietysti, kun vastus muuten olisi raskaimmillaan tuolla, missä se olkanivelki tahtoo olla haavoittuvimmillaan, niin silloin voidaan kompensoida nimenomaan sitä voimakäyrää siitä sitä rasitusta enemmän sinne ojennukseen kohti, jolloin se olkanivelki on paremmassa jemmassa, niin sitä kautta tulee se nivelystävällisyys monesti. Erittäin hyödyllinen lisä näille kuminauhoille tämän valmiin setin mukana tulevien ankkureiden lisäksi on hommata tämmöinen lyhyt tukeva kuormaliinan pätkä ja siihen todella ykkeellä yksi pikahakainen. Eli tämän saa monesti esimerkiksi salilla minkä tahansa laitteen rungon ympärille sopivasti. Ja silloin kun meillä on tämä reilun kokoinen pikahakainen, niin tähän on erittäin helppo laittaa kiinni sitten tarvittaessa kummeja täyspitkinä nimenomaan. Ja yhteensä näistä kaikista kummeista tulee muistaakseni päälle 200 kiloista nimellisvastusta. Että kyllä sillä jos joku vaan keksii, miten virittää ne maastavetoa varten, niin onnistuu kyllä varmaan näiden kanssa. Mutta tosiaan se on yksi näiden kummien heikkous, että näitä on kroonisesti vaikea virittää alhaalta ylöspäin. Eli kaikki jalkaliikkeet on aina hiukan vaikeampi toteuttaa. Että melkein pitäisi päästä nytkin korokkeilla ja sieltä sitten virittää ne alas ne kummit. Mutta siinä jälleen nämä suspensiokahvat sitten vähän kompensoi. Eli näiden kanssa muun muassa tuettu pistoolikyykky on aika mainio reissuliike alakropalle pelkän kehonpainon kanssa toteutettuna. Ja yksi todella mainio käyttökohde kummeille on kaikenlainen räjähtävä treeni, nopeustreeni, varsinkin keskivartalolle, yläkropalle jälleen. Eli kumeissahan on se mainio ominaisuus, että nämä on jarruja. Eli mitä enemmän kohdistaa näihin voimaa, mitä pidemmän tämä venystä enemmän se jarruttaa. Esimerkiksi silloin, kun tehdään
nopeuspainotteisia punnerruksia. Jos me tehtäisiin taljassa se nopeuspunnerus tai lyönti suorastaan, niin silloin otettaisiin itse jarruttaa se liike liikkeen lopussa vähän himmaamaan sitä vauhtia, mutta kun meillä on tämä jarru, joka ottaa nimenomaan kiinni siellä liikkeen lopussa, niin voidaan tuottaa siihen nopeutta ja voimaa koko sen liikeradan matkalla. Eli sopii tosi hyvin nouseen metabolisempaan, funktionaalisempaan treeniin. Ja tosiaan sen ero myöskin huomaa siinä treenatessaan, että nämä uuvuttaa kyllä hyvin tehokkaasti. Eli voi tosiaan laittaa siihen niin paljon vauhtia räjähtävyyttä kuin vaan ikinä pystyy, mikä tietysti on sen koko treenin pointti. Laitan videon tietoihin tosiaan linkin tämän valmistajan kotisivulle. Se on pohjois-amerikkalainen valmistaja ja sieltä kautta tilaaminen saattaa olla hiukan kulmikasta, niin mä laitan sitten myöskin linkin tonne Amazonin verkkokauppaan, josta saa ainakin jotain settejä tätä Bodylasticsin kumikokoelmaa hommattua. Mulla on tosiaan tää kaikkein kattavin setti, mikä tästä oli tarjolla silloin aikanaan, eli jokaista vahvuutta, 2 kappaletta ja reilun määrän noita ankkureita. Kovin kalliita nämä ei ole, että koko täyssettikin oli 100 € luokkaa ja mun mielestäni on ollut kyllä hyvä hintalaatusuhteeltaan sijoituksena, että on tosiaan kestänyt monta vuotta ja enää miksei kestäisi vielä monta lisää. Eli tosi kestävää kamaa kyseessä ja varsinkin tämä sisäköysi on tässä aika arvokas ominaisuus, että näitä uskaltaa sitten höyvätä myöskin, ei tarvitse pelätä sitä katkeamista. Ja jos tilaatte Amazonin linkin kautta, niin siitä mä saan pienen siivun tuotosta ilman, että teille tulee siitä mitään lisäkuluja. Eli sitä kauttakin voitte tukea kanavaa videotuotantoa ja tilaamalla sen Amazonin linkin välityksellä. Mutta eiköhän pistetä teoriaa käytäntöön. Tänään olisi ohjelmassa 5-day metin käsipäivä, mutta mä oon täällä mökillä, enkä ole salille lähdössä, niin tehdään se tuossa saunan patiolla näiden kuminauhojen kanssa kokonaisuudessaan. Keskivartalo-osuuden mä tosiaan jätän tänään välistä, mutta muuten tehdään se pelkkä käsiosuus ihan ohjelman mukaisesti ja ohjelman hengessä. Niin käydään siinä samalla läpi vähän niitä taktisia valintoja niiden liikkeiden osalta ja sitten nähdään, miten se on toteutettavissa näiden kuminauhojen kanssa. Jes, mennään katsomaan. Kiitoksia maastoon. Studio jatkaa tästä. Treenirakenne oli hyvin yksinkertainen, kuten suorituspaikkaa ja käytettävissä olevaa välineistöönkin sopii. Eli valittiin sekä hauikselle että ojentajalle 3 liikettä kullekin ja käytiin ne läpi 3 supersarjalla vastalihasvuorosarjoja hyödyntäen. Ja vaikka onkin kyseessä melko pienet lihakset, niin silti mun nähdäkseni oleellista olisi, ettei treenattaisi niitä 3 aivan identtisellä liikkeellä niin kuin biomekaanisesti katsoen, vaan siinä olisi jonkunnäköinen juoni, jolla pyrittäisiin rakentamaan sitä rasitusta vähän eri kulmista niiden liikkeiden välillä. Ja tällä kertaa mä toteutin tätä ajatusta noudattamalla pääpiirteissään John Meadowsin lanseeraamaa ohjeistusta näiden käsitreenien liikejärjestykselle. Ja etenkin hauiksen osalta, eli aloitan ton treenin jollain hammerkääntövariaatiolla, joka kohdistuu erityisen hyvin tuohon olkavarren lihakseen, sinne 2-päisen hauislihaksen alle tavallaan, ja myöskin tuohon brachioradialikseen, eli tuohon forkun päällä olevaan isompaan lihakseen. Samalla saadaan hyvää keskiliikeradan pumppia sillä hauikselle itselleen. Ja ojentajille ensimmäisenä tämä kickback-variaatio, jossa saadaan kumien korostamana vielä todella tiukka huippusupistus, ja sitä kautta saadaan haettua se kohdelihas sieltä tosi tehokkaasti sen treenin alkuun. Ja sen jälkeen lopputreeni on yleensä helpompi viedä perille siihen lihakseen. Kannattaa huomioida, että molemmissa näissä liikevariaatioissa tuo kyynärpään asema suhteessa kroppaan on sama, eli molemmissa kyynärpäät on kylissä kiinni tuossa keskilinjalla, ja tämä on aika oleellista treenin jatkoa ajatellen, eli käytännössä varioidaan vain noista kyynärpään asemaa eli liikkeiden välillä. Joten vaikka biomekaanisesti kysehän on lihaksen eri päiden aktivoimisesta ja eri liikeradan osien korostamisesta, niin käytännön tasolla pelkästään sillä, että varioidaan sitä meidän kyynärpääasemaa liikkeestä toiseen mahdollisimman paljon, niin varmistetaan se, että saadaan melko monipuolinen ja kattava rasitus sekä hauikselle että ojentajalle. Toistomääriä ja sarjamääriä mä en tällaisessa treenissä juuri mieti. Mä pidän toistot melko ylhäällä, se on käsille ylipäätään hyvä idea, mutta erityisesti kuminauhojen kanssa syytä olla siellä 8 ja 20 välissä melkeinpä.
sarjoja teen melko lyhyillä palautuksilla, pikkasen aina haastavuutta seuraavaa sarjaa lisäten niin kauan, kunnes tuntuu, että se kohdevaikutus siitä liikkeestä on sillä sarjamäärällä saavutettu. Eli usein se tarkoittaa noista 3-5 sarjaa kierrosta per liike. Toisessa liikeparissa sitten siirtyy kyynärpääasema selkeästi kropan etupuolelle, ja hauiksille saadaan näin enemmän tuollaista huippusupistusta aikaiseksi, ja sitten ojentajille enemmän tai keskiliikeradan rasitusta vaihteeksi tällä Diamond Push-variaatiolla, jolla koitetaan osua tuohon ojentajalihaksen ulompaan päähän, siinä missä se kickback oli ajateltu vähän koko ojentajalihaksen yleisliikkeeksi. Ja jokaiseen sarjaan vähän lisää haastoa, eli hauikselle paksumpaa remmiä kiinni, ja sitten myöskin hyödynnetään tätä kumin yhtä ominaisuutta, eli tehdään mekaaninen tipputussarja sillä, että kävellään vaan sarjan lopussa, kun alkaisi muuten hyytyä, niin lähemmästä kumin kiinnityspistettä niin saadaan vielä rutistettua muutama tiukka toisto ylimääräistä. Silloin kun tehdään pieniä lihaksia pienillä liikkeillä, eristävillä liikkeillä, niin voidaan ja usein kannattaakin vähän mehustella sarjoja pidemmälle, että oikeasti saadaan se treeniefekti luotua. Ojentajapunneruksissa tietysti vastusta ei niin pysty kasvattamaan, joten taktiikkana sitten vaan tehdä suoria, tiukkoja sarjoja lyhyillä palautuksilla niin kauan, että saadaan se kohdelihas tai mieluummin sen kohdelihaksen osa tarkalleen hyydytettyä. Ja vaikka mä olinkin eliminoinut tämän treenin alkuperäisversioon kuuluvan keskivartalokomponentin, niin siitä huolimatta, kun tehdään käsiä tiukalla tempolla liikepareina, niin saadaan jo itsessään luotua sellainen vähintään kohtalainen metabolinenkin vaikutus tähän treeniin. Ja viimeiseen liikepariin sitten jälleen medosin ohjetta mukaillen molempien lihasten pitkiin päihin ja sitten venytyksen osuuteen tuossa liikeradassa painottuva variaatio. Eli jälleen kyynärpääasemat vaihtuu selkeästi ja ojentajien tapauksessa tapahtuu niin, että tuodaan ne tuonne mahdollisimman ylös, eli tehdään niskan takaa ojennus. Tässä variaatiossa kumien vastuskäyrä ei tietenkään ole ihan optimaalinen, koska vastus on pienimmillään juuri siinä osassa liikerataa, jota haluttaisiin korostaa, mutta ehkä nyt treenipuitteet tällä kertaa korvaa tuon menetetyn biomekaanisen tehon. Salilla ollessani tekisin hauikselle tässä kohtaa ilman muuta vinopenkkikääntöä, mutta koitan parhaani mukaan matkia sitä kumeilla tuomalla näitä kyynärpäitä mahdollisimman paljon kroppaan takapuolelle, jolla saadaan luotua hieman vastaava venyttävä rasitus hauikselle. Mut kuten nähtiin, niin vastuskuminauhoilla ja kehonpainolla pystytään tekemään tarvittaessa hyvinkin täyspainoinen ja tehokas harjoitus käsille. Ja etenkin jos tuntuu, että vapailla painoilla ei oikein saa riittävästi irti käsitreenistä, ei saa oikein hyvää tatsia kohdelihakseen, niin kannattaa ehdottomasti